Hei ja tervetuloa videolle. Lusikka, lusikka. Haarukka, haarukka. Veitsi, veitsi. Lasi, lasi. Lasissa maitoa, vettä, Coca-Colaa. Kattila, kattila. Kattilassa on riisiä, makaronia, soppaa. Paistinpannu, paistinpannu. Paistinpannussa on kananmunaa. Seuraava sivu. Hella, hella. Hellalla on riisiä, makaronia, soppaa. Uuni. Uunissa on pizzaa, leipää, kanaa, kalaa, lihaa. Jääkaappi, jääkaappi. Jääkaapissa on vesimeloni, omena, banaani, mehu, kurkku, kananmuna. Pakastin, pakastin. Pakastimessa on jäätelöä. Nam nam. Pesukone. Pesukone. Pesukoneessa on paita, housut ja sukat. Tiskikone. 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 Tiskikoneessa on lusikka, haarukka, veitsi, lasi ja lautanen. Kiitos paljon. Nähdään seuraavassa videossa.